Mutta takuulla herättää pahennusta toisenkin kerran. Mitä varten? Joo, on paljon ihmisiä. Kun tuli päälle ja ne kongat, niin sinulle lähti semmoinen meininki menemään, että tämä oli ihan uskon. Siis jotenkin, että kyllä nyt jo kauheata valehtelua, että joka... Nyt pisteitä. Mille mä antasin? Siitä 8 pistettä. Mä annoin 8 pistettä. Soitto sinänsä oli vallan kelvollista mun mielestäni. Se ei anna apeaa kuvaa uskonnosta pätkääkään, vaan siinä oli menoa ja meininkiä. Mutta takuulla herättää pahennusta toisenkin kerran. Mitä varten? Joo, on paljon ihmisiä, jotka ei hyväksy tätä tapaa tuoda asiaa esille. Mutta ihan hyvin mun mielestäni sanoma voidaan näinkin tehdä, jos halutaan. Ja varmaan sitten on joukko ihmisiä, jotka ottaa sen vastaan. Raju tapa. No, musta ihan mukava. Minusta tuntuu ennakko se on pölö kyllä päähän vaan, että minä en kyllä tällaista hyväksy oikeasti näin vahvana ilmaisuna. Ne on ihan sekasi. Pölö kyllä päähän on niin kuin näin, mutta kun tässä mentiin koko ajan eteenpäin ja iloisesti eteenpäin, se oli siinä ihanaa. Siitä lähtien kun se pasuna tuli päälle ja ne kongat, niin siinä lähti semmoinen meininki menemään, että tämä se oli ihan uskomatonta. Sillä koko ryhmällä oli niin hirveä ilo sitä tehdä, että se ihan lensi. Hyvä. Ja se alkuosassa, tällä laulu oli, mä luulin, että se on Kirka, mutta... Mäkin luulin sitä. Mutta sitten hän osaa laulaa, hän osaa, miten niin huuhaa, hän käyttää sen ohuttääntä myöskin. Näin, joo.
Leena. Musta oli ystäväni Mikkosen sanojen käyttäjän kyllä oikein. Somewhere in Kansas. Tää on musta ihan hirveä. Mä en oo kuullut tän tason floppia vuosikausia. Siis jotenkin, että kyllä nyt jo kauheeta valehtelua, että jokaisella on annettu mahdollisuus. Kuulitko, kyllä vanha kunnon ystävässä tai maan korvissa kulkevi on sitten, jos lähdetään. Tälle niin kuin ihan unelmalinjalle ei ykkönenkin ole liikaa. Älä. Eikö se kokenut sitä meininkiä mitenkään? En mä kokenut. Se kun mä huusin, että kuka ottaa, sitten vastasit se Jukkakari, että Jeesus, niin okei. Se voi tehdä niin monella tavalla toi Jeesuksenkin. Joo. Sä oot jos sä oot vaan epäluulon. Mä tunnen ton jutun. Jaha. Sanon teille, Matti. Unohdetaan kokonaan toi lauluosuus siinä pois. Mä oikeastaan annoin nelosen niistä mukavista kivoista yksityiskohdista, jotka tuli tässä soitannollisessa osassa. Mutta jätetään kokonaan tosiaan toi lauluosuus pois. Ja mä en ole ainakaan sitä edes noterannut tässä harvoissa muistiinpanoissa. Niin 4 niistä mukavista kivoista välisoitoista. Hyvä. Tänään voi olla se päivä ja tämä kokonaisuus, eli tämä ryhmä oli Gospel Power. Ja se sai 30 pistettä. Ja kuka sen oli tehnyt? Siellä on Lasse Heikkilä-niminen kaveri takana, että hän on tehnyt niin kuin sävellyksen ja sovituksen. Joo. Ja sitten kuunnellaan seuraava.